Käydään läpi vähän perusperhokalastajan välineitä. Ensin tarvitaan perhosetti, jossa on vapa, kela ja siima. Täällä pohjimmaisena on pohjasiima, sen jälkeen on heittosiima ja sitten viimeisimpänä on peruke, joka koostuu eri paksuisista monofiilisiimoista. Ja sitten on päässä tietysti perho, tässä tapauksessa tämmöinen kultainen tinseli, joka jäljittelee pikkukalaa. Ja Läsäkoskella on isoja kaloja, sen takia tämän perhosetin pitää olla riittävän jämerä. Mulla on 7-luokkainen ja se tarkoittaa sitä, että tällä taltuttaa semmoisen vauraammankin taimenen hyvin. Liian pienillä vehkeillä ei kannata kalastaa, silloin kalaa ei saa nopeasti rantautettua ja se saattaa kärsiä. Ja myöskään liian isoilla vehkeillä ei kannata kalastaa, koska täällä kalastuspaikat on monin paikoin pieniä, on paljon oksia. Siitä kalastuksesta karkaa semmoinen herkkyys, jos vehkeet on liian isot. Eli sopivasti mitoitetut välineet. Mulla on 7-luokkaa. Se on sitten makuasia, kalastaako 8:lla vai vaikkapa 6:lla, mutta semmoiset sopivat. Perhovavoissa luokitukset menee niin, että mitä pienempi numero, sitä kevyempi vapa. Eli mulla on nyt 7 ja se lukee se luokitus aina tässä vavassa. 1-2-luokka on pienintä ja sitten yli 10-luokkaiset sitten lohihommiin, mutta suurimmat taimenvavat yleensä on siinä 8-9-luokkaisia. Mutta 7 on semmoinen aika lailla perus. Tärkeä juttu on se, että siima ja vapa sopii yhteen. Ne on kuin aviopari, koska se vapa heittää sitä siimaa ja jos se siima on vaikkapa liian raskas, se ei jaksa heittää sitä, joten ne pitää olla yhteen sopivat. Eli kun lähdet ostamaan perhosettiä, niin varmista asiantuntijalta, että on oikea vapa, jossa on siihen sopiva siima. Perukkeen mitassa semmoinen kultainen sääntö on, että se on suunnilleen vavan mittainen, mutta sitten jos heitetään isompia perhoja, niin on helpompi, parempi ja tarkempi, että se peruke on vähän lyhyempi. Mulla on esimerkiksi tässä nyt, kun heitetään tämmöistä isoa perhoa, niin se on loppuu tuossa se peruke, että se on noin 1,5 metriä. Silloin saadaan se perho uimaan tarkasti ja hyvin. Ja sitten perhon peruke pitää olla riittävän ja sopivan paksu. Et se ohenee tänne kärkeen. Mulla on tässä 0,35 tämä paksumpi siima ja sitten se ohenee 0,30 tämä kärki. Ja sitten jos tuntuu, että kalat ei nappaa tähän, niin voi ajatella, että kärki on liian paksu ja silloin sitä voidaan ohentaa ja sitten saada ehkä kala sen takia nappaamaan. Perhovälineissä tämä kela on oikeastaan vaan siimavarasto. Että voi ostaa 50 kelan tai voi maksaa siitä 1,000, jos haluaa yhtä kaikki. Siima ja vapa on ne kaikista tärkeimmät elementit, että ne keskustelee keskenään ja sitten oikean mittainen peruke. Peruke on kaikista kätevin tehdä itse eri paksusista monofiilisiimoista. Niitä saa tämmöisissä pienissä rullissa. Näitä on eri paksusia kätevää ottaa tuonne takintaskuun mukaan jokivarteen ja valita sitten sieltä kuhunkin tilanteeseen sopiva. Tässä mulla on paksuin 0,40 ja sitten ohuin 0,20 ja vähän kaikkea siltä väliltä. Ja koska täällä Läsäkoskella on mahdollisuus saada iso taimen, ja ne on tähän aikaan vuodesta todella aktiivisia ja vireitä, niin perukkeen pään paksuus saa olla kohtuullisen iso. Eli mulla on 0,30 nyt se pää, mikä on aika paksu perukkeen pää. Mutta eipähän ainakaan tule karkuutuksia sen takia, että olisi liian ohuet siimat. Yksi todella tärkeä perhokalastajan väline on suonipihdit. Tällä saadaan kätevästi koukku irti kalasta, jolloin kala selviää mahdollisimman pienellä ronkkimisella. Eli ei mennä suuhun sormilla näpelöimään, sitä paitsi silloin yleensä terävät hampaat, niin suonipihdeillä saadaan kätevästi toi perhoon kiinni ja näpäytys ja koukku irti. Samoin suonipihdeillä on kätevä litistää väkänen, sillä Läsäkosken kalastussäännöt sanoo, että vain väkäsettömällä koukulla saa kalastaa. Ja väkäsettömät koukut on säännöissä sen takia pakolliset, että väkänen viottaa kalaa herkästi, väkäsetön koukku lähtee helposti irti ja kala selviää mahdollisimman vähillä ruhjeilla. Sitten yksi ihan kohtuullisen tärkeä, mutta onneksi aika harvoin tarvittu väline on sivuleikkurit. Siinä kohtaa, jos koukku lipsahtaa semmoiseen paikkaan, mihin ei saisi, kuten vaikkapa sormeen tai korvaan, niin en kaihda laittaa perhon koukkua poikki, jos mä selviän siitä vähemmillä vaurioilla.
kalastajilla on paha tapa pureskella siimoja poikki. Että jos tapaa harvahampaisen ihmisen, niin se todennäköisesti kalastaa, koska hampaat kärsii siitä jatkuvasta siiman pureskelusta. Senpä takia kannattaa olla tämmöiset kätevät pienet pihdit, millä siima saadaan poikki kätevästi. Noin. Ja sitten yksi kalastajan perisynti. Kalastellaan tylsillä koukuilla. Sen takia kannattaa tämmöinen koukun terotin olla aina mukana. Perho kun jää kiveen, niin se tylsyy tosi nopeasti. Ne on pieniä, hyvin teräviä, herkkiä osia ne koukun terät, joten tällä saadaan kätevästi muutamalla viilolla koukku taas siihen kuntoon, että kala tarttuu helpommin. Yksi tärkeä väline on aurinkolasit. Estää häikäisyä, mutta toimii myös turvavälineenä. Eli kun esimerkiksi tuulee, niin on tilanteita, missä perho saattaa tulla kohti kasvoja. Ja kun on lasit, niin näen vielä vanhanakin hyvin, eikä silmät vioitu. Sama koskee lippalakkia, estää häikäisyä ja toimii myös turvavälineenä. Tässä on hyvä suoja. Sitä paitsi tämä on aika viileän näköinen. Perhokalastuksessa on syytä välttää turhaa kahlaamista, mutta vääjäämättä aina pikkusen pitää vedessä käydä. Niin kahluu kengät ja kahluu housut on ihan ehdoton väline. Nämä on tänne asti kainaloon saakka. Mä voin tähän asti periaatteessa kahlata täysin vedenpitävät. Ja kengissä on semmoinen pohja, joka pitää hyvin tuolla kivikossa, että ne ei ole liukkaat. Täällä säilyy varpaat kuivana. Ja sitten yksi tärkeä asia on tämä vyö. Eli mulla on tässä vyötärillä tämmönen tiukka vyö, minkä mä pistän kiinni ja vähän venytän ja päästän ilmat pois tuolta alhaalta. Koska jos käy niin, että mä kaadun ja kahluuhousut hörppää vettä, niin sitä vettä ei pääse tästä vyötäröstä alaspäin. Koska jos sitä pääsis, niin mun jalat olisi kiven painavat ja mä vaipuisin pohjaan. Nyt kun mulla on tää vyö, niin vesi pysyy ylhäällä, jos tapaturma käy. Onpa hyvän näköinen paikka. Täältä narutetaan kohta iso taime. Kun saapuu koskenrantaan, niin kannattaa kalastaa tästä ihan rannan läheltä nämä ensimmäiset kivet ja tämä ranta. Kalat voi olla ihan täällä kiinni näissä rantapuskissa. Sitä ei koskaan tiedä, missä ne hyvät ottipaikat on. Varsinkin yön jälkeen, niin kalat hakeutuu ihan rannoille. Moni perhokalastaja tekee sen virheen, että ne kahlaa suoraan tuohon keskelle isolle kivelle ja alkaa siitä teuhtua vimmatusti ja silloin on arka taimen jo lähtenyt teille tietämättömiin. Perussääntö koskessa on se, että kalat on kivien lähellä, eli kivien yläpuolet, alapuolet, reunustat, pienet akavirrat, peilit on semmoisia kohtia, mihin kannattaa perholla tähdätä. Jos on esimerkiksi ensi kertaa jollain koskella. Väsäkoskella mä tykkään eritoten kalastaa streamerillä, eli tämmöisellä pikkukalajäljitelmällä. Sitä heitetään tuota streameria tuonne ylävirtaan ja vedetään sitä alas pikkusen tuota virtaa nopeammin, jolloin se imitoi pikkukalaa nätisti. Ja siihen sitten taimen, jonka silmille se perho tulee, niin toivottavasti siihen iskee. Samaan paikkaan kannattaa heittää useita heittoja. Se voi olla ihan muutamasta senttimetristä kiinni, että uiko se perho just oikeasta kohtaa niin, että se kala sen näkee ja siitä ärsyyntyy. Paikka, mihin luotat, se kannattaa ehdottomasti kalastaa huolella moneen kertaan. Tietenkään nyt koko päiväksi ei kannata hinkata samaa paikkaa, mutta huolellinen kalastus ja semmoinen, että joka paikka tulee tarkastettua, niin se yleensä sitten palkitsee kaloilla. Sitten kannattaa kalastuspaikkaa aina valita varjon puolelta, eli jos on kaksi vaihtoehtoa auringossa tai varjossa, niin kala on todennäköisesti siellä, missä on varjo. Se on arka kala ja hakee hämärää. Sen takia just aikainen aamu ja myöhäinen ilta on niitä otollisimpia aikoja. Eli aamulla just kun valo on tullut, näkee kalastaa hyvin ja kalakin on silloin vielä suhteellisen rohkea. Ja sitten ilta, just ennen kuin pimeä tulee, aurinko on laskemassa, niin ne on niitä otollisia hetkiä. Ja sitten illalla, kun aurinko laskee puiden taakse, niin yleensä se tarkoittaa sitä, että nämä kosken hotspotit, eli parhaat paikat, on varjossa. Ja
silloin niitä kannattaa perholla pommittaa. Kaiken näköisillä perhoilla yritettiin ja sitten kun löytyi, niin sitten nasahti saman tien. Tää on ihan mukavan kokoinen elukka tämä. Ja toivoo vaan, ettei se lähde tonne koivun alle. Ai, siellä on. Otan kaksi vapaa sen takia, että laitan niihin vähän erilaiset perhot ja se kumpi rupeaa toimimaan, niin sitä sitten käytetään enemmän. Sitten jos haluaa vaihdella, niin ei tarvitse koko ajan pistää siimoja poikki, vaan voi saman tien vaan vaihtaa vavaa ja kokeilla vähän erilaista.